Demon Drops. Yksi drops. Toinen drops. Mä kerron nyt vähän lyhyesti muutama sana, miksi minä käytän tämän On Guard-tuotteen. Eli itse haluan vahvistaa, suojata erilaisella aineella. Ja täällä on yksi vaihtoehto minulle suojata kaikista bakteereista, eli vahvistaa immuunijärjestelmää, jotta taistelua näitä pahoja bakteereja vastaan. Sen takia minä käytän, eli mä tykkään kaikista tuommoisista suoraan, voin sanoa, luonnonmukaisista tuotteista. Ja näin. Tämä mä otan aina taskuun. Se on hyvä käyttää. Mä voin lyhyesti myös näyttää, mitä mä käytän. Näin, spray. Niin kuin Sirpa vielä opetti, te kunnolla. Kynnetkin sinne. Tää on hyvä, todella hyvä semmoinen tuoksu vielä, eli se on... Aina kun mä otan joku toinen aine, mä tiedän, että siellä on jotakin semmoista, että mua kuiva iho, tästä ei. Eli mä tiedän, että se on luonnonmukainen ja se on ihan... Käytän, rakastan niitä tuotteita itse, ettei käy. Jos olet semmoinen, haluat myös käyttää luonnonmukaisia tuotteita ja vahvistaa omaa terveyttäni, niin se on hyvä vaihtoehto sinullakin. Sä voit kokeilla, miltä se tuntuu. Ja ainakin mä oon tuntunut siltä, että olen turvassa. Niin. Eli olen 3 vuotta jo käyttänyt ja saanut tulosta. Sanon nyt rehellisesti myös, että en saanut yhtäkään flunssa 3 vuoden aikana. Mutta ei tämä yksistä tuotteet niin kuin voi auttaa. Esimerkiksi mä oon muuttanut koko mun elämään, eli terveys. Eli siellä kuuluu liikuntaa, terveysruokaa ja kaikki tuommoiset yrtit. Ja myös syön terveellisesti. Eli kaikki vaikuttaa, just nämä. Sitten on tämmöiset pullot meillä on taskussa. Mulla on töissäkin mukana aina. Siinä onkin paljon porukkaa. Eli se käytetään myös helposti. Muutama, 1 tippa, 2 tippa kielen alle. Semmoinen hyvä. Ainakin minä tykkään. Että... Mutta jos et tykkää sitä mausta, myös voi ottaa siihen kapsuliin. Niitä pitää vaan oppia käyttämään säännöllisesti ja sitten voi niinku saada kokemusta ja tuloksia. Säännöllinen käyttö on, se on sama kuin pestän joka päivä hampaita, muistamme sen tehdä. Ja sitten muistamme myös käyttää niitä eteerisiä öljyjä ja sitten siitä tuotaan vaan. Moi moi!